No, vähän laajemmin sitten tästä julkisesta taloudesta, nimittäin se, millä meille tätä perustellaan, tätä valtionosuuksien leikkausta, kuntatalouden leikkausta, on tietysti se, että valtio velkaantuu joka vuosi 6-7 miljardia euroa, mikä pitää paikkansa sinänsä tällä hetkellä. Ja sanotaan, että pitäähän kuntienkin jotenkin osallistua siihen. No tässä ei nyt ensinnäkään oteta huomioon sitä, että ne on pelkästään kunnat Suomessa, jotka näitä julkisia palveluita tuottaa. Ei valtio tuota enää juurikaan mitään julkisia palveluita. Se kyllä rahoittaa tulonsiirrolla ihmisten elämää, mutta ei se juuri palveluita järjestä. Yliopistotkaan ei ole enää suoraan valtion järjestämiä. Ja tähän propagandaan liittyy oleellisena osana tämä kestävyysvajeen käsite, millä tarkoitetaan, VM tarkoittaa sitä sitten, että paljonko on niin kuin tämä julkisen talouden vaje, kuinka monta prosenttia se on suhteessa bruttokansantuotteeseen, jotta niin kuin velkaantuminen pysyisi pitkällä aikavälillä hallinnassa, kun tiedetään, että väestö ikääntyy ja nämä ikäsidonnaiset menot tulee kasvamaan eläkkeet ja hoivan menot. Tämä kestävyysvaje tosiaan esitetään yleensä prosenttina kansantuotteesta. Kun meillä kansantuote on noin 200 miljardia euroa vähän alle, jos noin kertoo kahdella, niin saa saman luvun miljardissa eurossa suunnilleen. Ja näitä laskelmia on tehnyt monet eri tutkimuslaitokset, ja kuten huomaatte, ne poikkeaa aika paljon toisista, mikä kertoo paitsi siitä, että niitä tehdään vähän eri lailla, niin myöskin siitä, että sieltä takana löytyy hirveän paljon erilaisia oletuksia. Sillä näitä laskelmia tehdään hyvin pitkälle aikavälillä. Yleensä se perspektiivi on tuonne vuoteen 2060, ja niissä otetaan huomioon monia seikkoja, joista me ei kyllä suoraan sanoen tiedetä, miten ne kehittyy seuraavan 50 vuoden aikana. Kaikki ne on enemmän tai vähemmän oletuksia ja arvauksia, mitä tulee tapahtumaan. Eli miten niin kuin tuotanto, työllisyys ja verotulot tulee kehittymään, mikä meillä on työssäkäyvän väestön suhde koko väestöön, missä iässä jäädään eläkkeelle, tai miten terveys- ja hoivamenot kehittyy. Esimerkiksi tuossa laskelmassa voitte huomata, että elinkeinoelämän tutkimuslaitoksella on kaksi eri lukua, jotka on suhteellisen pieniä. Samoin palkansaajien tutkimuslaitoksen prosenttiluku on aika pieni. Käsittääkseni he ovat tässä laskelmassa olettaneet, että kun ihmiset vanhenee, niin se ei sinänsä niin kuin lisää sitä sairastavuutta. Eli suunnilleen ne viimeiset elinkuukaudet, jolloin yleensä ollaan heikoimmassa kunnossa, niin ei se ajanjakso niin kuin sinänsä välttämättä mihinkään pitene. Kun taas noissa muissa laskelmissa ilmeisesti on sitten oletettu, että kun elinikä pitenee, niin myöskin se sairaanaoloaika pitenisi. Minusta ainakin tuntuu hyvin niin kuin realistiselta ajatella, että se ei välttämättä se viimeinen vaihe ihmisen elämässä siitä pitenee, että hän elääkin pidempään kuin aikaisemmin on eletty. Joo, edelleen on muita seikkoja, mitä näissä laskelmissa arvioidaan eri lailla sitten ja saadaan tosiaan aika iso vaihtelu välinoihin tuloksiin, joten niihin nyt ei kannata ihan vakavasti suhtautua, mutta täytyy sanoa, että kyllä VM aika hyvin on julkisuudessa saanut läpi tämän 4,7% BKT:stä tai ainakin tuolla hallitsevissa piireissä, eli kyllähän tämä Kataisen hallitus on sen laskelman niin kuin ottanut ainoana totuutena vastaan. No, sitten me voidaan tarkastella
sitäkin, miten tuota valtion velka ja varat on kehittynyt. Kun yleensä puhutaan vain sitä velasta. Nämä luvut on tuosta Tilastokeskuksen rahoitustilinpidosta. Ensinnäkin voitte huomata sellaisen seikan, että tuo velkakäyrä osoittaa jo tässä laskelmassa yli 104 miljardia euroa. Yleensähän, tai nyt on puhuttu, että ensi vuonna tai seuraavana tämä valtionvelka nousee yli 100 miljardin. Se oli viime vuoden lopussa varsinainen valtionvelka 84 miljardia euroa. Tässä laskelmassa 104, eli 20 miljardia enemmän, mikä johtuu siitä, että tämä on vähän laajempi tämä valtionhallinnon käsite. Tai ensinnäkin siitä. Siis sit on tässä on esimerkiksi asuntorahasto mukana ja muita rahastoja, ei kuitenkaan sitä valtion eläkerahastoa. Ja sitten näitä on vähän arvotettu eri lailla näitä velkoja markkinahintaan. Ja tässä on kaikki velat, ei pelkästään ikään kuin se varsinainen valtionvelka, vaan täällä on kaikkia kauppaluottojakin esimerkiksi mukana noissa veloissa. Mutta oleellisempi pointti tässä on se, että valtiolla on rahoitusvaroja. Viime vuoden lopussa yli 60 miljardia euroa, eli toi nettovelka oli 42 miljardia euroa viime vuoden lopussa. Siinä rahoitusvaroissa on aika paljon esimerkiksi näitä valtionyhtiöiden osakkeita ja niiden kurssimuutokset onkin kurssivaihtelu vaikuttanut sitten tuohon, miten tuo rahoitusvarat on kehittynyt. Tässä on vähän tarkempikin selostus siitä, mistä nämä valtion rahoitusvarat on koostunut viime vuoden lopussa, eli siellä on ollut pelkästään epäteisvaroja talletuksia yli 7 miljardia ja lainasaamisia 17 miljardia euroa, josta osa on saamisia tältä Euroopan väliaikaiselta vakautusrahastolta, joka saaminen on myöskin niin kuin lisännyt tuota valtion velkaa, tai se luetaan myös siihen 104 miljardin mukaan, toi 2,7 miljardia euroa. Se on molemmilla puolilla sekä velkana että saamisena. Joo. Onko toi EU:lta sitten enemmän saatavia kuin mikä tuossa mainitaan, tämä yksi ainoa? Muistaakseni tässä laskelmassa ei näitä varsinaisia siis, hetkinen, kyllä siis lainasaamisissa onhan siellä niitä Kreikan vanhoja lainoja, muistaakseni noin miljardi euroa. Mutta nämä uudemmat lainat, niin nehän on ja mitä on maksettu sinne, tai siis systeemihän menee niin, että Suomen valtio takaa näitä tämän väliaikaisen vakautusrahaston ja sitten tulevan Euroopan vakautusmekanismin markkinoilta ottamia lainoja. Ja nyt on vaan täällä ikään kuin näissä laskelmissa sovittu, että tämä 2,7 miljardia euroa nyt luetaan mukaan myöskin tänne velkoihin ja varoihin. Se on takaus. Mutta itse asiassa muuten takauksia ei lueta mukaan. Mutta tämä on jo takauksia vai tuo 2,7? Se on itse asiassa takauksia joo, kyllä. Mistä oli kyllä ne varmaan valtion tilinpäätöksestä löytyy sitten tarkemmin, että mikä on minkäkin yhtiön osakepääoman osuus. Niin, sitten toinen asia, mitä pelotellaan, on se, että korot tulee nousemaan ja sen takia tämä velka tulee kalliiksi. No, tässä nähdään, että maksetaan nykyään korkoja vähemmän kuin 2000-luvun alussa. Johtuu tietysti siitä, että silloin korkotaso oli korkeampi ja nyt se on ollut alhainen. Ja kyllä minusta nyt niin kuin todennäköisempää on kuitenkin se, että tämä korkotaso tulee pysymäänkin aika lasena vielä lähivuoden. Eli ei tuo korkorasitus nyt niin tavaton tulee olemaan. Sitten tässä on
julkisen talouden vuosittainen ylijäämä tai alijäämä jaettuna kolmeen osaan. Siellä on valtionhallinto, tuo kylläs, mikä on siellä viime vuosina ollut alimpana näyttänyt tuota 6-7 miljardin euron alijäämää. Keskimmäinen kylväs kuvaa näitä kuntia. Ja sitten tuossa yläosassa on nämä sosiaaliturvarahastot, eli lähinnä nämä työeläkerahastot, jotka on jatkuvasti tuottaneet ylijäämää sijoituksilla. Osinkotuottoja, korkotuottoja, vuokratuottoja. Ja vasta nyt ihan viime aikoina niin nämä eläkerahastot on alkaneet maksaa eläkkeitä enemmän kuin mitä ne kerää eläkemaksuja, mutta se on suunnilleen tasapainossa. Mutta kun niillä on nämä sijoitustuotot, niin silloin ne tuottaa edelleen noin 5 miljardia euroa vuodessa ylijäämää. Tässä ei ole otettu huomioon niiden omistamien osakkeiden arvonmuutoksia. Ne tulee tuossa vähän myöhemmin esille. Ja tämä laskelma nyt on tehty sillä tavalla ihan, että täällä on esimerkiksi kuntien osalta, niin täällä on ne investointimenot niin kuin menoina, eikä ne ole mukana täällä niin kuin poistojen kautta, niin kuin ne yleensä tuloslaskelmassa esitetään. Tämä kuvaa tätä vuosittaista tilannetta, eli nyt on muutaman vuoden ollut pikkusen alijäämää tuloissa ja menoissa. Mutta jos me sitten katsotaan sitä varantoa, varojen ja velkojen määrää, tilanne kunkin vuoden lopussa. Nyt tässä huomaatte, että päinvastoin kuin tuolla valtiolla, niin tuo pylväs, eli ne varat, onkin paljon korkeampi kuin nuo velat. Eli julkisella sektorilla, kun lasketaan työeläkerahastot mukaan, niin on varoja paljon enemmän kuin velkaa. Ja jos ihan tarkkaan katsotte, niin voitte huomata, että viime vuonna julkisyhteisöjen varat kasvoi enemmän kuin velat. Vaikka siis tarkoittaa sitä, että nämä työeläkerahastot kasvoivat enemmän kuin valtion velka viime vuonna. Eli ei nyt niin huono tilanne. Tässä vielä kuviona nämä varat, siellä alimpana valtion varat, sitten kuntien varat. Kunnilla yhteenlaskien on suunnilleen yhtä paljon rahoitusvaroja kuin velkaa. Mutta ongelma siinä on sitten se, että nehän jakautuu kuntien kesken aika eri lailla. Eli meillä on vain muutama kunta, joilla on todella paljon varoja, mutta suurimmalla osalla on sitten taas velkaa huomattavasti enemmän kuin varoja. Ja sitten tuossa tuo työeläkerahastojen osuus on tuo noin 150 miljardia euroa. Tuossa muutama vuosi sitten oli VM:llä yksi työryhmä, joka laski silloin, että se työeläkerahastojen varat oli 60% suhteessa kansantuotteeseen. Ja silloin se työryhmä totesi, että sillä tasolla ne täytyy säilyttääkin. Eli niin kuin oikeastaan sanoi, että niitä pitää kyllä jatkuvasti kasvattaa, että ei niitä aletakaan purkaa. No, viime vuoden lopussa näiden varojen suhde kansantuotteeseen oli jo 77%. Eli näyttää siltä, että ne vaan kasvaa. Ei niitä rahastoja ole ainakaan lähiaikoina mihinkään purkamassa. Vielä tällainen kansainvälinen vertailu tästä julkisesta velasta. Tämä on nyt bruttovelka eikä nettovelka. Tuolla Yrttiaho eilen mainitsi, että Euroopastakin löytyy 5 maata, joilla ei ole nettovelkaa julkisella sektorilla, siis Suomi, Ruotsi, Norja, Viro ja Luxemburg. Suomi 53% suhteessa kansantuotteeseen on tuolla vähiten velkaantuneiden maiden joukossa, vaikka tarkasteltaisiin vain tätä bruttovelkaa ja nettovelkaa tosiaan on. Nettovelka on negatiivinen,